Hyväs mallis. On perinteiset mopojen kanssa taistelut. Ettei jää huutamaan. Tupla jousta kehi. Joo. Mutta otit eilen tästä savut ja... Joo. Otin. Kattoon pyttypaineet ja oli ihan ok kaikki. Toistaiseksi, kun on vielä kiihdytetty. V niin kuin voima. Tuo aletaan käyntiin ja sitä muilla missä ajetaan. Tuossa olet käynyt jo sakkoon. Saa ikis vaihtaa meillä akut joka lähe. Ne on ruttu. No ei niin välttämättä. Tätäisi pohjahan kai jää. Tuohan niin jää nuo. Mikä sun niinku ongelma? Mopot jää huutaa. Mennäänkö huutaa takaisin? Häh? Mennäänkö huutaa takaisin niille? Joo. Mitä huudat niille? Mä tiedän. Niin ei nyt tähän kohtaan heti. Kolme viikkoa teitä on nyt kisoihin. Joo, ei oo 20 päivääkään. Pitäis olla kolaris. En sillä lailla hätätuu, jos ei tuu sakkorinkiä, mutta... Mitäpä näitten kanssa nyt tulis? Näytäpä vähän tuota sun etupäätä. Miten sä oot sitä toteutellut? Tännehän tuli tää meidän golfin takatolppasysteemi. Ulkokuori ja... Se purettiin ylhäältä ja otettiin vanha iskari pois ja Volvon iskari, 360 Volvon iskari sisälle, että se meni justiin sinne, kun vähän sorvaali yläpäitä. Ja... Silloin saatiin se niinku paksummaksi tuo. Niin se on nyt aika kuinka paksu, tuo on 20 millinen ylitekki tuo varsi, että se kyllä kestää nyt sen. Ja... Joo, sitten nyt en oikein löytynyt mitään, niin tuossa on nyt crosskaartin. Crosskaartin etujousut, muista mitkä lipsiset nämä oli, mutta... Koisi yläpäin. Mutta niitä vähän sorvaali, niin nekin sai tuohon sitten menemään. Tuntuu kyllä ainakin näin paikoltaansa keulle hyvältä. Kuvitettiin, piti luurit jarrulevyt ja kaikki, mutta kun ne oli ilmajäähdyttäjä, niin ne enää mahtunut tähän meidän. Ne olisivat sen uudemman auton. Niin. Uudet satulat laitet, kun ne oli niin hälyt nuo. Vanhat ja sitten meillä on tällainen Suomen pisin jarruletti täällä. Portimies vähän luulla itse asiassa liikoja vissiin. Sellainen. Pitäis mennä rajusti testaamaan, että minkälainen on. Perinteiset vaata, kaikki osat on taas tälle päivää loppu. Että... Taas tarvikkeelle huomenna. Kerro käydä joka päivä kaksi kertaa siellä. Uskomattoman paljon syvää osia tällä. Se Joni vanha polkupyörän penki haisteli. Ei mitään. On hyväs mallis. Toistaiseksi. Hyväs mallis, kunnes toisin todistetaan.
mitä voidaan tältä penkipäivältä odottaa? Totaalinen katastrofi. Mitkä niinku odotukset? Ei oikein mitään. Otetaan kaikki vastaan, mitä luo meille suoraan. Aika mielenkiintoista, kun on kumminkin niinku sun ensimmäinen TC niin itse tehty. Tai niinku sille itse tehty. Kanavat itse tehty. Ja... Niin joo, se sun tekemä. Joo, se. Yleensä kun golfin tekee, niin tietää, että se on jonkunlainen. Mutta nyt ei kyllä mitään tietoa ole, kunhan ne ainakin kestää sitä. Kyllä sulla on jotakin omia tavoitteita on kumminkin, että mikä niinku olisi sellainen maaginen raja. Onko se 160, mitä niinku sä lähdet niinku tavoittamaan? Kyllä 160 päälle on oltava. Onko sitten jos kaikki mitä 165 päälle tulee, niin onko ne niinku sitten kaikki ekstraa vai? Joo. Mitä niinku ajattelet? Onhan neljä pitkä iskoa penkittänyt, niin on ollut siinä 106-205, niin on ollut kaikkea. Vaikea sylmässä kyllä päästä tuolla penkissä niistä luvuista. Että. Varsinkin nykyään, kun ei tule sitäkään vähän enää tehoa mistään. Tänään syvä luotaavassa haastattelussa Rinnan Esa. Joo, kyllä se on Pauli sellainen juttu, että se on Lappajärvessä sun konepien. Ari, minkälaisia niinku havaintoja? Vähän lisää bensaa laitetaan sinne, niin voitte lähteä juhannuksen viettoon. Jalta jää kotiin. Te yks veto ja sitten me lähdetään kotiin. Nämä jää kuulkaa kaikki kotiin nämä autot. Pikkusen kevyt ohjaus sinne, vaan ajat sillä. Kuulta niinku rattiin hyvin. Siinä se mutteri vielä, kato löysällä. Mitäs nyt? Nyt mä selan Tinderiä, että se on enää muita vaihtoehtoja. Mulla on varmaan räikkäkone joukossa. Oh. Tuolla se on, mutta on kun ovet auki, ei varmaan. Mä jaksaisin lähteä mihinkään. No minkälaista tää penkityshomma muuten? Okei, onko? Tämä on hienoa. Elämä on laitti.
Miten meillä menee? Hyvin toimii niin, mutta ei voimaa niin. Tän on sinne voimaakin, mutta aina sitä saa enemmänkin olla. Mutta... Vähän kyllä laitan penkin piikkihinkin. No me ei rikottunut tänään mitään ennätyksiä. Ei sulla muuta sanottavaa oo. Olli Jarkon sanoja lainatakseni. Paskapenkki. Tää penkityksen jälkeen mentiin sitten haadukseen ja siellähän sitten vähän ajeltiin ja testailtiin alustaa ja pikkusen säädettiin ja varmaan suurin muutos mitä tehtiin keulalle on, että nostettiin sitä sen verran, että jarrutuksessa ei renkaat hinkkaa pyörän kaariihin ja mikäs siinä, oli aika kuivaa niin ei vittu ihan kauheasti kiertää, ettei mene kauheasti hietaa moottoriin ja ei kai siinä auto kärrylle ja pienet laittelut ja kolaria kohta. Niin ei siinä alta valmistunut sitten. Ei pieniä vastoinkäymisiä, ne vara vaihtuu. Tarttuko tankata ja lähteä? Tiedätkö, että millä selviää, että kumpi ajaa EVK-luokassa ja yleisessä luokassa? No. Väännythän kättä. Kitu läppä. En mä nytkään järpiästä purkamaan. Tässä sulla on mukava märkä. En todellakaan rupia täällä purkamaan. Ei tuu kyllä näihin kolarin kisoihin varanapoja jos. No on 30, no vetäjien mutterit. Ei mitään, 2 päivää juhannuskilpailuihin. Perjantaina pitäisi tosiaan vetää Jaltalla sitten. Vielä ainakin on mahtava fiilis. Todella kovasti odotetaan kisoja. Mä tosiaan aloitan yleisessä luokassa Jaltalla ja Joni ajaa sitten tuuppariis, Ikä Heimosen Jolle ajaa nuorten luokas ja sitten Aution Sami tulee debytoomhan pappaluokas. Niille, jotka ei jokamiesluokasta niin tiedä, niin Aution Sami on todella menestyksekkäästi ajanut useita vuosia sitten jokkista useampi SM-mitali löytyy taskusta niin yleisen SM:stä kuin liigastakin ja asfalttikunkun voittoja useampia ja Pellos on voitettu ja vähän joka paikassa on voitettu. Samia kans haastatellaan sitten aiheesta vähän myöhemmin. Käydään ensin katsomassa vähän, että miltä se homma tuolla kolaris näyttää. Ja tosiaan Samia jää ensimmäisen kilpailunsa sitten pappaluokassa tuolla meidän autolla, joka on oikeinkin valtava hieno juttu. Mites sitten muuta? Legendsi-hommia. Tätähän nyt on mennyt monen mutkan kautta niin, että mä oon ostanut itselleni Legendsi-auton. Ja se on tällä hetkellä Latvias
Niin sulla Juha sitä hommaa hoitaa ja huomenna se pitäisi lähteä kohti Suomia sitten Tallinnasta. On kyllä mielenkiintoista ja jännittävää ja mä pelon sekaisin tuntein mennä eteenpäin. Onhan tuo nyt aika huimaa, kun on ihan uusi vieras laji, mutta tuota niin. Into mulla on kyllä kova tuohon hommaan ja usko siihen, että tuosta oikeasti tulee siistiä juttuja, kun pääsee vetämään tuota sodasadiaa ja katsoa sitten, että ajaisiko sillä pikkuisin jotakin muutakin myöhemmin. Mä uskon, että kyllä tuo kun pääsee tuollaisella erilaisella vehkeellä vähän ajamaan ja tuo legendsiautohan on ehkä pikkusen huoltovapaampi. Tietenkin niissä kaikissa on omat juttunsa ja tuota, hyvin paljon varmastikin riippuu autosta, että paljonko pitää tehdä remonttia ja tällaista. Ja ihan mikään moottoriurheilu sellaista on, että saisi aina vaan laittaa bensaa tankkiin ja mennä vetämään. Että kyllä kaikissa on omat haasteensa, että ja tuota, niin niihin aina varaudutaan, mutta tuota, jos ajatellaan, että paljonko esimerkiksi jokkisautoa pystyy koittamaan ennen kuin sä lähdet sillä kilpailuun, niin et sä sillä nyt ehkä 4 tuntia voi kaasutella johonkin kaasupohjassa. Ja näin, niin mä uskon, että tuolla Legendsillä saadaan lisää ajokokemusta ja sitä itsevarmuutta tuohon ajohon, mikä on tosi tärkeä tässä hommassa. Ja tota, niin, onhan se nyt mukavaa koittaa pikkuisen jotakin muutakin kuin JM. En todellakaan ole tästä lajista luopumassa. Joskus jokkismies, niin aina jokkismies. Se nyt on ihan selvä juttu. Ja kisoja varmasti ajathan ihan samaan tahtiin JM:n puolella, mutta koitethan vähän eri juttua. Eri juttua myös, se avaa varmasti uusia ovia joka suuntaan ja onhan se nyt mielenkiintoista. Minkälaiset tunnelmat nyt kun Jaltsoni on kyydis ja Rafterin nokka kohti kolariin? No se on ihan hyvä, että se on kyydis. Ettei se jäänyt köykkärin? Ei jäänyt. Pitkä matka on tähän hetkeen kuljettu, mutta voiko sanoa jotakin oikein syvällistä? Onneksi on pian myytynyt loppuun tämäkin Jalta-projekti. Eikö tää ollutkaan ikuinen Jalta-projekti? Ei toistaiseksi. Voisi vielä tippua tästä kärryltä tai ei mene läpi katsastuksesta. Sitten se vähän jatkuu vielä. Sitten se jatkuu vielä, joo. Vuosi pari. Voisiko se jatkoa niin jollakin seuraavalla omistajalla se projekti sitten vai? Kyllä, sinne ei voi käydä. Ei sinänsä haittaa, jos ajohon mennään. Ei. Jos mennään jonkun takapihalle tai joku suulihin tai museohon tai Niin. Sitten mennään ruttuun. Jos ajohon mennään, niin myytäväksi ja nuanti. Kato, kun komia rekka. Tiedä. Oliko tehnyt puskuri tuohon? Olen tehnyt puskuria tuohon. Veijo on tehnyt puskuria. Joo. Mä sain saalihin joukkoon. Yhden sanotaan, että pitää vähän situa sinne. Tuosta kun se herää tuosta sun tainnutuksesta, niin se lähtee niin heti kävelemään. Ei mitään, iltapäivällä sinne saavuttiin kolariin ja tänään sitten pitäisi olla vähän kilpaa. Justiin siinä heräsin ja nyt pitäisi myös syömään vähän jotakin aamupalaa ja sitten lähteä kisapaikalle katsomaan autua. Ei mitään, komia päivä tulos. Koitan tänään ajan lujaa. Anna mennä kortitus. Anna kortti. Anna kortti mulle. Mitäs nyt? Katkaistaan. On myös auttu kisapaikalle. Oh. Hän toi meidän ilmoittautua ja joo. Mennään hakemaan vikalistoa. Kyllä just näin. Joo, mä kävin tuossa varikolla vähän kiertelees ja täytyy sanoa, että oli kyllä viimeisen päälle laitteita. Siellä on uusia autoja ja iloisia ihmisiä, aurinko paistaa ja kaikki oli ihan mieltä, että no mitenkäs ne Paulin rallit sitten meni? No ei oikeastaan ihan kauhean kaksisesti. Koko päivä oli sellainen fiilis, että tää homma nyt ei vaan yksinkertaisesti lähde. Suurin syy oli kyllä niin kuin ratin ja penkin välissä, mutta kyllä mä uskon, että sekin oli yksi syy, että tätä autoa olisi pitänyt pikkuisen enemmän käydä testaamassa ja koittamassa. Käytiin kumminkin tuolla Kalmonkankaalla vaan testaamassa sitä, mihin kaikki mutkat oli kallistettuja ja tota, ihan erilainen lähtöpito oli täällä kolarissa.
keräily edes ihan täydellinen auton stumppaus paikoollensa ja virletonnella yritin lähteä ja eikä yhtään mihkään ja no ei mitään, onneksi pääsin pari ohitte siinä, että pääs jatkohon vielä. Mutta tuota, eipä se oikein lähtenyt. Keräilyerän tynnyrin pesemisen jälkeen ei muuta kuin välierihin ja välierä sitten tulin toiseksi ja sitten siitä toisiin välierihin ja vähän osumaa ja keulasta vähän hajosi jotakin ja semifinaalis sitten lähtökiirityksen jälkeen pääsin kärkehen, mutta kun tolopan alapää oli lähtenyt irti, niin harmittava pyörähdys ja peli oli sitten mun osalta selvä. Ei mitään muuta kuin Joni tulille. Mitä Joni vanha polkupyörän penki haisteli, miltä tuntuu? No, toivotaan, että sitä on tuhonnut mun etupäät. Sitä me toivotaan kaikki. Sitä me toivotaan. Kaataan pystyykö ajaa? Vai tuleeko meille pitkä yö laitella? Mitä? Hyppi koko ajan kakkonen pois päältä. No niin. Hyvin tuli muuten paikoltansa. No enää muuten mitään, mutta kun hyppäs se vaihde pois tuolla sorakurviskin. Pääsi Heikki Juuso ohi. Joni sitten sitkutteli B-finaaliin ja B-finaalis oli kolmas ollen tupparin yhdeksäs. Ei mitään, siinä ruvettiin sitten seuraavaksi vaihtamaan vaihdon laatikkoa, että päästiin ajamaan seuraavat luokat sitten heidän lautolla. Jos saa toivoa, niin me seuraa ne. Tiedätkö ne nuoret? Tiedätkö? Onks sulla tota vittu isi? Älä pistä siihen reikään. Ei, kyllä mä oon ennenkin tasoittaa. Kuinka ylös toi niin veetään tuon kiirettä? Ei, pitää katsoa sitten, kun se on pyörillään. Huomenna vähän ajan varassa. Oi, oi. Eikö kallihimpaa oo? Näytäkö tekee jotain terassi? Mä en tee näin halvemmaa mitään. Jos on tonne. Tarvitset tuon hienon kärje. Onko toinen kärje? Tuo on hyvä. Oh, ota se. Ei pyörä. Mitä hyvä. Annetaanko Paulille ponssina, kun se rupee kohta rakentaa omaa tupaan? Terassi. Jos itse käyttäisin sillä ehdolla. Mitä? Saadaan poika viivalle. Joni menee sit taluttaa sitä sinne. Viivalle poika. Altarille sen jälkeen. Moro. Moro. Mitä kokata? Tänään meillä on lihaa ja sit meillä on kanaa pekonilla. Mä lupasin Jonille tossa päivällä, kun oli vähän haasteella. Jos ei muuta, niin syödään ainakin hyvin. Onko meillä ollut haasteellinen päivä? Ei, siis ihan normi jokkispäivä. Gearbox trouble. Ei mitään uutta. Ei, siis se on ihan normi juttu meillä. Ja sitten mä haluan tähän videon loppuun sanoa, että Hans Välimäki ei saa nähdä tätä. Mä estän sen YouTubessa. Joo, tehdään silleen. Saakos Välimäen Pasi nähdä tätä? Joo, Pasi on ihan hyvä jätkä. Noniin. Veikko! Ha? Miten menee? Hyvin. Hyvä. Ei mitään, koitti seuraava päivä, uusi laatikko oli kiinni ja seuraavaksi lähti tyrkkäämään sitten ikäheimosen Rolle, nuorten luokkahan. Ja Rolle oli hienosti toinen ja sen jälkeen senioriluokas lähti lykkäämään Aution Sami. Odottavat. Ensimmäinen pappakisa. Joo. Katsotaan kuinka äijä käy. Laite on ainakin haastava. Joo. Joo, se on todettu. Joo. Noista kolmessa luokassa oli niinku hierottu iskuun. Niin, niin. Testiajo. Niin. Totta. Sä ajot siellä Classic-liigassa ajot. Joo, 5 vuotta. 9 vuoden tauon jälkeen.
9 vuoden tauon. Joo. Miltä se homma siellä niinku tuntuu, kun sä menit viivalle? Tuloko sieltä selkärangasta vielä? No, katsastuksessa mä ajoin silläkin autolla ensimmäinen kerran. Kyllä se ihan mukavasti. Vielä meni, että vähän oli jo vaihteiden kanssa ongelmia, että kakkonen ei mennyt päälle. Joo. Aina tuo oma haasteen, kun kaverit vähän karkaavaa siitä. Niin... Paljonko silloin, kun sä tuota niin, oot ajan niin aktiivisimmallas, niin onko silloin ollut näitä kytkylaatikkoja vielä? No joo, kakkosvaihteella oli silloin. Että... Mutta ihan kytkimellä vaihdettiin. Ja... Joo. Se oli vaan niin, että menisi niin kuin vaihreina päälle. Joo. Isoa sitten. En minäkään ole ilman kytkintä vaihtanut koskaan. Kyllä. Mennäänkö nyt kokeilla? No voi olla, että tulee selkärangasta sekin, että pitää painaa kytkintä. Niin on. Pystyy kyllä kumminkin kaasupohja silloin vaihtaa? No ei, ei pystynyt. Kyllä piti aina vähän himmata. Joo. Ja sekin tuli aina niin kuin... Oli tottunut siihen, että vähän nostaa. Joo. Sä oot kumminkin niin kuin 9 vuoden aikana paljon kiertänyt kisoja ja ollut niin kuin seurannut lajia kumminkin. Että... Kyllä joo. On se kehittynyt valtavasti siitä, että nämä autot, että moottorit ja vaihdelaatikot ja alustat. Ja joo. On se kehitys mennyt eteenpäin täällä. Ei mitään, mutta kun asu pohjaa. Joo, kiitos. Ei mitään, Sami voitti alkuerensä ja suora semifinaalipaikka, semifinaalista voitto ja ei muuta kuin suoraan A-finaaliin.
ohitte. Kiitos. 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 Kiitos Emma. Kiitos Pauli. Kiitos. Kiitos Joni. Kiitos Sami. Kiitos Rolle. Nyt saa. No niin, nähdään. Moikka. No niin, moro. Nähdään illalla. Pauli, lähetä sitten joskus mulle se kuomit maa. No joo. Joni! Miten meillä meni? Hyvin! Meillä meni hyvin! Meillä oli täydellinen viikko. Oli! Peri tavallaan. Pitää käydä testaamaan. Niin sä lähet! Moro! Meillä oli ihan sillä lailla hyvä, että testikilpailu on suoritettu. Nyt vedät sen jalta telakalle ja tehdään se uusiksi. Tai etupäätä pitää vähän hingata. Ja... Nyt mennään peltopyyhyn Samin kanssa miettimään, että mikä meni pieleen. Ja... Ihan ok. Ihan kiva viikonloppu on ollut. Ja... Ei kaupungan kakkeen mennä. Mulla niin valtavan hyvä fiilis tässä koko projektista. Että... No se nyt kun se nohitte tavallaan. Niin, tavallaan. Hyvin meillä menee. Näillä hyvin menee. Ei mitään hätää. Mennään eteenpäin. Jep, jep. Mä otan kaikki vastaan, mitä luoivan tällä reissulla sua, niin... Mitenkäs ostotarjoushommat sitten? Jaltasta oli yhteensä 29 tarjousta, niistä 9 tarjousta oli vieraita ja 20 suojaa. Ja tuurit oli tällä kertaa meidän puolella ja Jalta jäi suoja tarjoukseen ja me päästään sillä ajamaan nyt toinenkin kilpailu sitten ja se on mahtavaa, että päästään vielä kehittämään tätä autoa ja tekemään sitä vielä kilpailukykyisempää. Vaikka ei se nytkään huono ollut, mutta kyllä siinä on vielä sellaisia juttuja, jotka pikkusen jäi kesken. Elikkä ikuinen Jalta-projekti saa pikkuisen vielä jatkoa.